Tämä ärhäkkä lohi on vesien zombi, joka käytännössä mätänee elävältä ja voi levitä pian Itämereenkin. Se on kyttyrälohi. Sen kannat pysyy aika pitkään suhteellisen tasaisena, mutta esimerkiksi Norjan vesissä määrät räjähti 2017 ja nyt niitä alkaa olla niin paljon, että ne vie elintilaa alkuperäislajeilta niin kuin Atlantin lohelta. Nyt tämä vieraslaji on levinnyt Atlantilla Keski-Eurooppaan, Grönlantiin ja Pohjois-Amerikan koillisosaan asti. Toi siis on oikeasti ihan hyvä ruokakala, paitsi sitten kun se nousee jokeen kutemaan. Hetkeen se on silloinkin ihan jees, mutta sitten se alkaa rappeutua ja ne kaikki kuolee ja mätänee. Ja tää voi aiheuttaa ongelmia etenkin pienemmissä joissa. Isot määrät kalaraatoja rehevöittää sitä vettä. Ja haisee tietenkin ihan hirveältä. Joillakin alueilla, esimerkiksi kyttyrälohen alkuperäisessä ympäristössä Tyynellämerellä, noista massakuolemista on ihan hyötyäkin. Noitten raatojen tuomat ravinteet tulee siellä ihan tarpeeseen. Toi kyttyrä muuten kasvaa vaan kutuiän saavuttaneelle koiraalle.